Metsä- ja ruohikkopalovaroitukset ovat vakavasti otettavia ilmoituksia viranomaisilta, mutta silti niitä laiminlyödään. Kielosta huolimatta väärin sytytetyt tulet, kuten nuotiot tai kertakäyttögrillit, voivat aiheuttaa vakavia seurauksia. Monet maastapalot syttyvät osittain tietämättömyyden vuoksi. Toiset arvostaa ilmatieteen laitoksen varoituksia ja, ja, pelastusviranomaisen varoituksia ja toiset taas ei, että, että välillä se vakavuus unohtuu ja etenkin silloin, kun on juhlapyhät ja sen tyyppiset teema, teematapahtumat, niin sitten ehkä saattaa liittyä alkoholiakin mukaan ja sitten vähän ajatukset muuttuu. No jos on tahallisesti aiheutettu tulipalo varoitusten aikana, niin kyllä siitä poliisi voi sitten sanktioida. Kyllä viimevuotinen kesä ja kesäkausi sen kuivuus aiheutti sen, että, että, ihmiset ehkä huomioi enemmän kuitenkin aikaisempia vuosia enemmän nämä varoitukset, mutta vielä meillä on sitä turvallisuusviestinnän ja valistuksen tarvetta edelleenkin olemassa. Pelastuslaitos huolehtii tietenkin tämmöistä turvallisuuskoulutuksesta omalta osaltaan ja, ja sitä tietoutta pyritään viemään sitten aina sosiaalisen median kautta ja toki sitten ihan näiden viranomaisvaroitusten kautta, mutta myös sitten erilaisten koulutustapahtumien kautta, joita voi olla myös messutapahtumat. Erityisesti kesäisin ihmiset hakeutuvat luontoon esimerkiksi grillaamaan. Osalle on edelleen epäselvää, mitä avotulella tarkoitetaan. Avotuli on sellainen tuli, voisiko sanoa paikka, jos, joka on esimerkiksi maanvaraan perustettu, eli että se ei ole eristetty maanvarasta ja, ja se aiheuttaa sen, että, että, se palon leviämisen riski on suurempi. Tarvitsee olla tulipesä ja piippuja eristetty maavarasta, niin sitten se on vasta sellainen kunnollinen tulisia.